No hei, olen Tuija Leino ja kerron teille vesirokkorokotusten ensimmäisestä vuodesta, miten nämä rokotukset on toteutuneet. Ja onneksi me jo hiukan näemme myös sairastavuuspuolella, mitä ne rokotukset on aiheuttaneet. Eli vähentäneet sitä vesirokkotautitaakkaa. Nehän vesirokkorokotuksethan aloitettiin syyskuussa 2017. Siten, että ensimmäisenä vuonna oli tarkoitus antaa 1,5–11-vuotiaille lapsille vähän yksi vesirokkorokoteannos. Ja sitten myöhemmin tässä esityksessä vielä muistutan, miten se toinen on tarkoitus antaa. Ja rokotuksethan oli tarkoitus antaa ikäkausitarkastuksessa, eikä niinkään ehkä minä joukkorokotuksina. Sen verran voin sanoa, että hyvin ne lähti heti pyörimään, eli vuoden 17 loppukuukausina annettiin yhteensä jo 91 000 annosta. Ja ne rokotettavien osuudethan jakautui tällä tavalla, eli pikkulapsista suurempi osuus on, kun serologisesti on tutkittu pienten lasten vesirokkovasta-aineita, niin tiedetään, että siellä niitä vesirokkovasta-aineita on vähemmän, eli he ei ole vielä saaneet tartuntaa ja sitä kautta immuniteettia, kun sitten taas kouluikäisistä 10–11-vuotiaista enää noin 5% on alttiita, eli tarvitsee sen rokotuksen. Mutta tosiaan tässä hyvin paljon koulussa jouduttiin tekemään sitä arviointia, että kuka tarvitsee rokotuksen, eli kuka on sairastanut vesirokon aikaisemmin ja kuka ei. Eli vaikka tauti tai rokotustaakka pääasiassa oli neuvoloissa, niin kyllä kouluissakin on varmasti työtä tehty tämän ensimmäisen vuoden aikana. Ja toinen annos on tarkoitus antaa, kun lapsi täyttää 6 vuotta, kaikille niille, jotka on olleet alle 6 vuotta, kun tämä ohjelma on aloitettu. Ja sitten 12-vuotiaana kaikille niille, jotka oli, eli 6. luokalla kaikille niille, jotka oli 6–11-vuotiaita, kun tämä rokoteohjelma alkoi. Eli kaiken kaikkiaan näitä vesirokko-catch-up-rokotuksia, eli näiden vanhempien ikäluokkien rokotuksia, on määrä toteuttaa vuoteen 2024 asti. Ja tämä ensimmäinen annoshan 1,5 vuoden iässä on vesirokko ja tulee jatkossakin olemaan ainakin toistaiseksi. Ja sitten 6 vuoden iässä me käytetään tätä MPRV-yhdistelmärokotetta, missä on MPR-rokote ja vesirokko samassa. Ja mehän emme sitä tuolla 1,5 vuoden iässä käytä siksi, että se ensimmäisenä annoksena aiheuttaa selvästi enemmän kuumetta ja kuumekouristuksia, kuin että nämä rokotteet annetaan erikseen ja eri käynneillä, siis MPR-rokote toisella käynnillä ja vesirokkorokote toisella käynnillä. No niin, tässä on hiukan monimutkainen kuva. Mutta meidän kannattaa sitä hiukan katsoa. Eli tämä on tieto, mitä saadaan avohilmosta, eli terveyskeskuksista. Ja tuo sininen käyrä, mikä tuossa ylempänä kulkee, niin se on kaikki tapahtumat, joissa on vesirokkoa kuvaava ICD-koodi. Ja sitten sen alla oleva oranssi käyrä on semmoinen käyrä, joka kuvaa henkilön ensimmäistä tapahtumaa. Eli jos henkilö on käynyt 2 kertaa, niin hän on tuolla sinisellä, mutta se hänen ensimmäinen käyntinsä on tuossa oranssilla viivalla. Ja sitten kaikki käynnit, eli siinä on terveydenhoitajakäynnit ja lääkärikäynnit yhteensä siinä harmaalla, ja sitten on vielä tuo keltainen tuolla alhaalla, niin se on pelkät lääkärikäynnit. Ja tässä on nyt tapaukset vuodesta 11 vuoteen 16. Ja se oikeasti se tapaushan tässä on se, että ihmisen ensimmäinen kontakti, eli tuo oranssikäyrä, niin se kuvaa. Eli tässä näkee nyt hyvin selvän vuodenaikaisvaihtelun. Jos me nyt katsotaan, missä me ollaan tällä hetkellä, eli me ollaan helmikuun puolessa välissä, niin tällä hetkellä meillä näinä muina vuosina on oikeastaan tuo epidemia ollut oikeastaan niin kuin korkeimmillaan. No, tämä oli tilanne ennen kuin rokote tuli rokotusohjelmaan. Nyt katsotaan ensin, miten rokotukset on toteutunut. Tässähän oli nyt ne osuudet, jotka meidän oli määrä saada immunisoitua, eli annettua se rokote. Ja tässä kuvassa on nyt sitten sekä ne, jotka on osuudet, rokotettujen osuudet, että tuo äskeinen kuva uudestaan. Eli tuo tummanvihreä pylväs on ne, jotka me on onnistuttu kustakin ikäkohortista rokottamaan, ja vaaleampi on se, joka meidän olisi tarvinnut rokottaa. Niin siitä nyt heti huomaa, että tässä näissä nuoremmissa lapsissa on vajausta. Noista kaikista nuoremmissa ensimmäisen vuoden kuluessa on saatu rokotettua 87% siitä, jota tavoiteltiin, ja seuraavassa se on sitten hiukan vielä matalampi, eli 83%.
Sen sijaan näissä kouluikäisissä, niin siellä tuo tummempi pylväs on aina korkeampi, eli me ollaan rokotettu enemmän kuin mitä siellä pitäisi olla alttiita. Mikä on tavallaan kyllä hyvä asia, koska osahan ei tiedä olevan, osan taudesta ei tiedä varmasti, oliko se vesirokko, ja se on voinut olla hyvin lievä oireinen. Mutta kaiken kaikkiaan niin ihan näihin nuorempiin kohortteihin, siihen 1,5 vuoden ikään, missä tämä rokotus nyt tästä lähtien toteutuu, niin siinä meidän kyllä pitäisi päästä hiukan korkeampaan kattavuuteen. Se, että kouluikäisillä ohjelma on mennyt hyvin, niin se on hirveän lohdullista sinänsä, että tässä on tämä sama kuva, miksi me aikanaan otettiin tätä vesirokkorokotusohjelmaa, niin yksi merkittävä syy on nämä aikuisten ja raskaana olevien vakavat taudit. Ja niitähän me tällä kouluikäisten rokotusohjelmalla juuri pyrittiin estämään. Eli kukaan ei livahtaisi aikuiseksi ilman tätä vesirokkosuojaa. Vesirokkorokotettahan ei meidän naapurimaissa käytetä vielä, ja sen takia niitä altistuksia on taatusti jo hyvin lähellekin matkustettaessa. Ja no tässä oli, mitä Australiassa on tapahtunut. Mä näytän, Australiassa aloitettiin, se on merkattu tuohon, koska tuolla nuolella, koska rokotusohjelma aloitettiin, ja niin ne sairaalahoidot vesirokon vuoksi lähti alenemaan. Eli yhdellä annoksella niin noin 70% lasku on saavutettu 10 vuodessa. Yhdysvalloissa vaikuttavuus, tässä on 4 osavaltiota, ja siinä ilmaantuvuus on aluksi on käytetty pelkästään 1 annosta, tuossa missä ensimmäinen nuoli on, ja sitten 2 annosta, ja tuolla jo 1 annoksella tämä vesirokko käynnit lähti laskuun. No sitten, eli me odotettiin kyllä Suomessakin, että kyllä tämä aika nopeasti rupeaa tehoamaan. No ensimmäiseksi me katsottiin tartuntatautirekisteri, mutta sinne vesirokkotapaukset päätyy vain, jos se virus on veressä tai selkäydinnesteissä, eli täytyy olla hyvin vakava tauti. Tässä on nyt 4 ikäryhmää, ja siinä nyt ehkä tuossa ihan nuorimmassa ikäryhmässä voi ajatella, että siinä on jotain laskua, mutta tässä näissä sitä vaikutusta nyt ei vielä niin kovin paljon näy. Tässä on sitten noiden äskeisten lasten ikäisten vanhempia tai nuoria aikuisia. Ja siinäkin on vaikea sanoa, ehkä noissa nuoremmissa ikäluokissa voisi ajatella, että siinä on jonkinlaista laskua, mutta tämä edelleen on tartuntatautirekisterissä ja kuvaa vaan hyvin harvoja tapauksia. Tuossa Y-akselilla eli pystyakselilla näkyykin, että kuinka vähän niitä tapauksia tämän ikäisissä esimerkiksi vuosittain on, että ne on 10. No sitten seuraava Y-akselilla onkin jo 100 ja 1000, eli nämä on nyt sitten avohilmosta, eli juuri niitä terveyskeskuskäyntejä. Ja tässä on nyt tehty niin, että ihan pelkät puhelinsoitot on jätetty pois. Ja tässä on kaikki käynnit oli käyty sitten lääkärillä tai terveydenhoitajalla ja vain se ensimmäinen käynti. Eli siinä nyt ei kukaan ihminen ole 2 kertaa. Ja tässä on ikäryhmittäin, nyt voi jo huomata, no ensinnäkin, että vesirokko tyypillisesti ei ole noiden kaikista, tai eniten vesirokko on 3-5-vuotiailla ollut se Suomessa. Lämpimissä maissa vesirokko sairastetaan myöhemmin, mutta Suomessa se keskimääräinen sairastumisikä oli juuri siinä 4 vuoden päällä. Ja siinä näkyy jo, kuinka nämä käynnit terveyskeskuksessa on selvästi vähentyneet jo vuonna 2017 jonkin verran, mutta etenkin tuolla 2018. Se, että miksi nämä käyrät täällä vuonna 2011-2012 on hiukan matalammat, niin se johtuu ennemminkin tästä avohilmokirjausten ongelmista, että avohilmon se osuus, mikä käynneistä kirjataan ICD-koodeilla, niin se on koko ajan noussut tässä viime vuosina. Tässä on vähän toisenlainen kuva myös niistä käynneistä, kunkin henkilön kohdalla vain 1 käynti. Ja siinäkin näkyy selvästi, että jo loppuvuodesta 2017 tämä käynnit vähenee ja vuoden 2018 alkuvuoden tämä iso piikki puuttuu kokonaan käytännössä. Tässä alla on tuon Veronika Kristean nimi ja se on siinä siksi, että Veronika on meillä tämmöinen epiet-koulutettava ja hän on tehnyt näitä dioja meille tuolta avohilmosta. Tuossa näkyy, milloin rokotukset on aloitettu. No sitten vielä kuukausitasolla. Tässä on 4 viime vuoden tapaukset.
Eli tämä pieni harmain pylväs aina kunkin kuukauden lopussa niin on tämän vuoden 18 tapauksesta. Et selvästi vähemmän kuin aikaisempina vuosina. Ja sitten ikäryhmittäin, kuten sanottu, niin tämä vesirokko oli tämmöisen 3-5-vuotiaan lapsen sairaus ja tosiaan nyt on sitten sieltä ne käynnit on vähentynyt. No sitten mulla on vielä hiukan asiaa tästä vesirokkorokotusten turvallisuudesta. Tässä on nyt hiukan monimutkainen asia, mutta erittäin kiinnostava. Eli me seurataan kaikkia terveyskeskus- ja sairaalakäyntejä kaikilta rokotetuilta lapsilta siten, että verrataan tätä aikaa hyvin pian rokotuksen jälkeen aikaan hiukan myöhemmin. Ja katsotaan, että jos näille lapsille tulee joku mahdollisesti vesirokkorokotteeseen liittynyt asia, tuleeko se suuremmalla todennäköisellä tuohon rokotuksen jälkeen, joten voisi ajatella, että se on rokottamisen aiheuttama. Ja tämä tapahtuu automaattisesti joka yö näissä rekistereissä. Ja mä näytän tämän siksi, että tämmöiset asiat toivottavasti motivoi teitä näihin kirjaamisiin, koska tämä data täällä päässä on kullanarvoista meille kaikille. No, tässä on nyt ne entiteetit, tautientiteetit, joita me seurataan. Siellä on aseptinen meningiitti, sitten tuommoinen ataksia, se on semmoinen kävelyn, puheen, liikunnan ongelma, johtuu pikkuaivoista, vesirokkovirus hiukan ärsyttää pikkuaivoja. Sitten enkefaliitti, eli aivotulehdus, kuumekoudistus ja trombositopenia, eli trombosyyttien verihuutaleiden vähyys. Sitten siinä on keltämästä seurataan minkä ikäisiltä, ICD-koodeja ja ne riskiperiodit, mitä me verrataan sitten tähän kontrolliaikaa. Ja tässä on nyt tuloste, ja siinä näkyy sitten, että tämä vihreä viiva siellä kulkee. Tässä on nyt vuosi seurattu, ja tuo punainen olisi hälytysraja. Ja nyt tämä vihreä viiva tuossa alussa se käy lähellä, kun se ei oikein vielä, siinä on vasta muutama tapaus. Niin joka kerta, kun löytyy tapaus tältä riskeajalta, niin tämä nousee tämä käyrä, tai sitten kontrolliajalta, niin se laskee tämä käyrä, kun tämä vertaa näitä kahta aluetta. Ja lopputulos on se, että nyt kun on vuosi seurattu, niin tämä riski saada kuumekouristus, niin se on noin 60% isompi lähellä sitä rokotetta. Eli niin me uskotaankin, että rokote aheuttaa kuumekouristuksia. Riski ei kuitenkaan ole kovin suuri kaiken kaikkiaan. Eli yhteensä tänä aikana on tullut noin 1000 kuumekouristusta, joita riskiaikana on tullut 28 ja kontrolliaikana 35. Eli yhteenvetona tuosta äskeisestä on, että automaattinen ilma- ja avohilmoseuranta, niin se seuraa joka yö näiden rokotettujen lasten tiettyjä mahdollisesti vesirokkoon, ja näin voisi ajatella, että elävää rokotteeseen liittyviä taudinkuvia, mutta mitään hälytyksiä sieltä ei ole tullut. Lisäksi on katsottu vuodenajalta haittavaikutusilmoitukset, ja siellä on 9 vakavaksi luokiteltua, mutta 6 lähinnä siksi, että on vietetty yö sairaalassa. Yksi on tämmöinen aika kova anafylaksinen reaktio sitten niiden lisäksi, eli tämmöinen allerginen reaktio. Pari isoa paikallisreaktiota, että rokote on erittäin hyvin siedetty. Eli me rokotetaan, koska vesirokkovirus on erittäin tarttuva ja yleinen tauti. Ja voi olla kuolemaan johtava, erityisesti immunipuutteisella. Ja vesirokkopotilas voi saada vakavia jälkitauteja. Ja valtaosa niistä, jotka saa vakavia jälkitauteja, on aikaisemmin terveitä. Mutta nyt tämän ohjelman suuri haaste tulee olemaan se, että meillä ei pääsisi näitä pikkulapsia nyt tämän rokotusohjelman läpi rokottamatta, koska sitten he voi saada tämän aikuisena ja heidän tautinsa aikuisena on pahempi kuin lapsina. Et se on tämä suuri haaste. Me on selvästi nyt saatu tämä viruskierto hyvin vähin, eli luonnontehosteita meillä ei juurikaan pian enää ole. Ja näin ollen rokottamaton lapsi voi Suomessa päästä aikuiseksi saakka ja sitten saa sen esimerkiksi matkan yhteydessä. Et kiitos.